seuraavaksi soitamme tämän viimeisen kappaleen ja toiseksi viimeisen kappaleen kokonaisuutena. Ja tämä kappale on semmoinen, jossa John Lennon hankki silloin todella kunniaa, kun hän sitä kuninkaalliselle esitti. Se oli kuninkaallisen aitio, täynnä kuningattaria, tai se kuningattaria ja muita kuninkaallisia. Ja hän esitti tämän kappaleen silleen, että tässä tarvitsemme teidän apuanne, koko siis yleisö. Te, jotka istutte siellä halvemmilla paikoilla, te voitte taputtaa käsienne, ja te siellä, te voitte kivistellä koruja. Ja sitten ilmiin. Ja kappale, please hands out! 60-luvulla esitti Suomessa kappaleen nimeltä Cadillac, jonka kaikki ihasteltiin. Olipa hieno sävellys pojilta, mutta se ei ollut suinkaan heidän, vaan se oli vanha Vince Taylorin kappale vuodelta 59 ja yhteyttä Clash teki sen tähän tyyliin. Baby, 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 baby.
Kiitoksia. Twist and Shout kiittää. Me kiitämme Twist and Shoutia, hei. Heikki Uuke Ursin, kitara. Ari Salovaara, basso. Kari Hokkanen, rummut. Ja Arto Suuronen, kitara. Hyvä jättää. Se oli hieno. Hyvä jättää. Kiitos paljon. Seuraava yhtiö on sinulla tiedossa. Saanko kysyä pari juttu? Ihan tästä. Kun te näitä Beatles-kappaleita ansiokkaasti esititte, niin joudutteko sävellaan ja muuttamaan alkuperäisesti? Onks tämäkään? Joo. Siis Fallin biisi on pakko pudottaa ihan tolleen niin kunnolla, mutta Lennonin biisit menee siinä ja siinä. Että esimerkiksi Limman Kitchen Low vedettiin sitä maskisävellajista, mutta esimerkiksi Slowdown vedettiin yhden sävellaskin alempaa. Mut Fallia on pakko. Eikö Ari, sä pudota Fallia noin? Kaksi säännöstä. All My Love vedettiin kyllä ihan alkuperäisesti. Harrison jääntä on tosi vaikea laulaa. Kiitos näistä tiedoista joo. Siellä on näissä Beatles-kappaleissa aina se ongelma, jos oikein paljon laskee sävellä ja niissä kappaleista häviää se koki. Kiitos vielä teille. John Lennonia löytyy hänen äänestään, sanotaan tämän. Olisi pitänyt syntyä aikanaan Liverpool, jossa kyllä käyn useasti. Lähtekää ensin elokuussa taas Beatles-viikolle. Viimekin vuonna, tai tänä vuonna meitä oli siellä yli 100 suomalaista. Jokavuotinen pyhiinvaleus on vaihdus sinne, joo. Ja nyt hei, pieni bändi roudaus, kamojen roudaus tässä. Lyhyt ja sitten on seuraava bändin aika.